Kerropa mulle, missä sä oot? Missä sä, Lilja, olet? Oletko ravintolassa? Mitäs sä oot saamassa täällä? Onko jälkiruoka? Mut sanoitko sä terveisiä Tenulle? Tenua. Sano Tenulle hali. Täällä. Niin. Sano terveisiä Tenulle. Kato äitiä. Sano terveisiä isoäitille. Joo. Sano Tenu. Au. Sano isoäiti. Tuolla. Siellä. Joo, sieltä me saatiin Liljan loppuruoka mukaan. Hyvä. Sanoitko sä terveisiä pupulle? Älä noin kovasti kilju. Sano hei hei. Sano hei, vilkutappa. Sano hei hei. Lilja, sano hei hei. Täällä. Noin.